otetaan tämmöisiä muutoksen laajoja kaaria, joilla on hyvin paljon vaikutusta oikeastaan ihan kaikkiin ja kaikkeen työmarkkinassa. Nämä megatrendit on pysyneet suhteellisen muuttumattomina viimeiset 10 vuotta, mutta ehkä niin kuin se, mikä tänään esimerkiksi tulee olemaan kiinnostavampaa, on se, että miten tällaiset megatrendien alle sijoittuvat niin sanotut alatrendit asettuu suhteessa toisiinsa sitten eri vuosina. Tämän vuoden megatrendien alta me ollaan tunnistettu 16 alatrendiä, jotka varmaan sitten myöskin enemmän tuo sellaista niin kuin konkretian tasoa näiden trendien tarkasteluun. Mä tuun tänään käyttämään jonkin verran esimerkkejä ja tietysti tästä rajallisesta ajasta johtuen niin tuun pureutumaan enemmän sellaisiin alatrendeihin, jotka on esimerkiksi niin kuin Suomessa paikallisesti hyvin leimaavia tässä ajassa. Ja sitten sen lisäksi myöskin olen yrittänyt painottua niihin alatrendeihin, jotka niin kuin on aika läpileikkaavia, eli toimialalta toiselle ja eri kokoisissa työnantajayhtiöissä tai organisaatioissa ehkä saattaa sitten näkyä. Ehkä selittää jotakin asioita ja toivon mukaan myöskin tietysti antamaan teille jotain konkreettisia vinkkejä, että miten näitä asioita tulisi työpaikoilla käsitellä, miten niihin pitäisi suhtautua ja ennen kaikkea, miten niihin kannattaisi sitten valmistautua, jotta te voitte sitten omien organisaatioiden kanssa parhaiten navigoida näissä muutoksen tuulissa. Tämä raportti, mikä tänään käydään läpi, on tämmöinen synteesi tai kooste lukuisista eri työelämää tutkivien tutkimuslaitosten sekä konsulttiyritysten että teknologiayritysten tutkimuksista. Lähdeviittaukset näkyy jokaisen trendikalvon kohdalla kyseisen kalvon alareunassa ja edelleen matalalla kynnyksellä saa olla yhteydessä, jos joku asia tänään jää vielä askarruttamaan ja kaipaatte vähän enemmän myöskin sitten vielä lähdeviitteitä, niin me niitä mielellämme sitten teille toimitetaan. Niin kuin sanoin, 4 megatrendiä on monimuotoistuva työvoima, kiihtyvä globaali muutos, digitaalinen transformaatio ja uuden työskentelyn tavat. Ja niiden alta sitten näette tässä ensimmäisellä kalvolla nyt sitten nämä 16 alatrendiä ensimmäistä kertaa, joiden kautta sitten tätä meidän raporttia käy läpi. Muutamia päänostoja tämän vuoden raportista haluaisin tähän alkuun kuitenkin tehdä. Ja ehkä ensimmäinen asia, mikä täytyy nostaa esiin, on se, että tämä maailma on pahasti rikki. Ja tietysti kun maailma on pahasti rikki, niin myös työmaailma on pahasti rikki. Tai ainakin se ottaa osumaa vahvasti näistä isoista asioista, joita tällä hetkellä tapahtuu. Viittaan erilaisiin muutoksiin meidän turvallisuuspoliittisessa ympäristössä, talouden pitkään jatkunutta tämmöistä niin kuin alakuloa sekä sitten tietysti myöskin niin kuin tämmöistä ihan yleistä arvojen ravistelua ja muun muassa yhdenvertaisuustavoitteiden voimakasta alasajamista useiden ihan kansakuntien toimesta, mutta myöskin sitten tietysti valitettavasti useiden teknologiayritysten toimesta. Mutta ehkä semmoinen lohdun viesti, mä en missään nimessä halua olla mikään tämmöinen tuomiopäivän evankelista tänään, vaan ehkä tuoda myöskin maalata semmoista niin kuin lohdun sanomaa. Ja yksi lohdun sanoma, mikä tähän liittyy, on se, että samassa ajassa, kun esimerkiksi tämmöisiä humaaneja arvoja, ihmisarvoa ja yhdenvertaisuustavoitteita aika voimakkaasti ajetaan alas, niin monet yritykset on ottanut ison harppauksen näissä asioissa eteenpäin ja ottanut semmoisen niin kuin tietyllä tavalla positiivisen maailmanpoliisin niin kuin roolin tässä ja päättäneet lähteä ajamaan voimakkaasti monimuotoisuuden, tasa-arvon, yhdenvertaisuuden, osallisuuden, yhteenkuuluvuuden niin kuin aloitteita omissa organisaatioissaan. Toinen päänosto liittyy tietysti teknologiseen kehitykseen ja tekoälyyn ja tekoälyn demokratisoitumiseen ja siihen, miten se entisestään kiihdyttää jo pitkään liikkeellä ollutta digitaalista transformaatiota ja muuttaa organisaatioiden rakenteita sekä työskentelyn tapoja. Täällä on myöskin voimakas yhteys tuottavuuteen ja siihen, että mitataanko me tällä hetkellä tuottavuutta oikealla tavalla ja ollaanko me oikeasti onnistuttu rakentamaan toimenkuvista sellaisia, että tekoäly palvelee niitä ja toisaalta myöskin sitten inhimillistää toimenkuvia. Mitä enemmän tähän suuntaan päästään, sitä enemmän jää potentiaalia ihmisen tämmöiselle inhimilliselle potentiaalille ja innovaatiolle, joka on aivan
äärimmäisen kriittinen asia, jotta organisaatioista tulee tämmöisiä eteenpäin katsovia, omaa toimintaansa kehittämiä ja jossa tämmöisesti niin kuin inhimillisesti vedetystä innovaatiosta tulee systemaattinen ja arkipäiväinen osa niiden toimintaa. Ja sitten vielä kolmantena nostaisin semmoisen sanan kuin urakestävyys, eli tässä ajassa, jossa toimenkuvat menee uusiksi pitkälti tämän teknologisen kehityksen, osittain myös vihreän siirtymän ajamina, niin jokaiselle työntekijöille tulee entistä keskeisemmäksi tämmöinen jatkuva omien taitojen, omien asenteiden ja omien tietojen omaksuminen, sen niin kuin tuominen osaksi sitä työn arkea, ja tietenkin se aiheuttaa sitten myöskin tämmöisen uudenlaisen tavoitteiston ihmisten urakestävyydelle ja urapolkujen piirtämiselle. Toisin oikeastaan 3 semmoista nopeata poimintaa, mitkä aika lailla läpileikkaa näitä alatrendejä. Lähdetään liikkeelle ensimmäisestä megatrendistä, eli moninaistuvasta työvoimasta, ja toi sana monimuotoistuva tässä kohtaa tarkoittaa nyt ennen kaikkea tämmöistä sisällöllisesti monipuolistuvaa, niin kuin sisällöllisesti laajenevaa työvoiman käsitettä. Ja jotta me voidaan puhua työvoimasta, niin meidän on ihan pakko lähteä liikkeelle sukupolvista ja siitä, miten erilaiset sukupolvet tällä hetkellä näkyy työmaailmassa ja työmarkkinassa ja mitä kaikkea esimerkiksi työnantajien on tästä asiasta hyvä ymmärtää. Sukupolvet on totta, ne on olemassa ja se tarkoittaa sitä, että eri aikaan aikajanalla syntyneillä yksilöillä on tosi paljon samoja tai samankaltaisia tunnistettavia ominaisuuksia ja arvoja. Mistä se johtuu, niin luonnollisesti tietysti samankaltaisista sukupolvikokemuksista. Ja sukupolvikokemuksiin vaikuttaa tietenkin nämä isot muuttujat, kuten taloudelliset, poliittiset, turvallisuuspoliittiset, yhteiskunnalliset ja sosiaaliset asiat. Siitä huolimatta pitää aina varoa, ettei liikaa oleteta asioita pelkästään jonkun yksilön syntymävuoden mukaan, ja näiden sukupolvien sisään mahtuu ihan äärettömän paljon yksilöllisiä muuttujia, jotka sitten muokkaa yksilöitä sukupolvien sisällä. Ja kun me puhutaan noista sukupolvista, niin meidän on pakko lähteä liikkeelle tästä tuoreimmasta, työmarkkinoiden tuoreimmasta, nuorimmasta sukupolvista, eli Zetoista, eli zoomereista. Kun puhutaan zoomereista, niin sillä viitataan vuosien 1996-2012 välissä syntyneisiin henkilöihin, jotka ovat jo astuneet jokin aika sitten tai astuvat työelämään semmoisena aikana, jolloin tämä työelämän muutos kiihtyy eksponentiaalisesti. Zetat tulevat tänä vuonna globaalisti ohittamaan boomereiden, eli suurten ikäluokkien määrän kokopäivätyöntekijöinä, ja vuonna 2030, eli jo 5 vuoden kuluttua, zoomerit tulee olemaan 58% maailman työvoimasta, eli valtaosa. Toisin sanoen tämä sukupolvi kannattaa niin kuin sillai ottaa nyt jo tarkasteluun, koska tämä tulee haastamaan työnantajia, varmasti haastaakin jo, mutta ei pelkästään haasta, vaan tuo paljon uudenlaista niin kuin osaamista ja uudenlaista ajattelua, jota on myöskin erittäin paljon syytä niin kuin kuunnella. Tällä hetkellä zoomerit on työvoimassa olevista sukupolvista se kaikkein sitoutumattomin sukupolvi, jopa 53% työsuhteissa olevista zetoista on suunnittelemassa nykyisen työtehtävänsä tai työnantajansa jättämistä, hylkäämistä seuraavan 6 kuukauden sisään. Tämä perustuu Manpower Groupin tämmöiseen globaalin talent-barometriin. Ja luonnollisesti, niin kuin sanoin, tämä tutkimus on käyty läpi ekan kerran tämän vuoden maaliskuussa, niin vähän kävin tätä pöyhäisemässä, että mikähän se tilanne nyt tällä hetkellä on. Niin tilanne tällä hetkellä on se, että edelleen hyvin suuri osa zoomereista on vähän niin kuin varpaillaan, eli tekemässä seuraavaa liikahdustaan, mutta tämä pitkittynyt talouden taantuma on tällä hetkellä yksi sellainen selittävä tekijä, joka vähän selittää sitä, että tätä suurta irtisanomisaaltoa ei ihan vielä ole tapahtunut, mutta se on kuitenkin niin kuin äärimmäisen pian tuossa meillä edessä. Mikä on mun toimintakehotus työnantajille suhteessa zoomereihin, niin joka ikisessä työnantajaorganisaatiossa pitäisi tällä hetkellä miettiä sellaisia keinoja, joilla zoomerit saadaan pidettyä paremmin töissä.
Zoomereille tärkeimpiä oikeastaan muuttujia, mitkä aiheuttaa tai mitkä aikaansaa semmoista positiivista pitovoimaa työnantajiin, niin on se, että heillä on mahdollisuus pitää työ- ja vapaa-aika riittävän hyvin tasapainossa suhteessa toisiinsa. Zoomerit kaikkein eniten arvostaa joustavia työolosuhteita, kuten etä- ja hybridityötä. Zoomerit on äärimmäisen arvovetoinen sukupolvi. He pitää todella tärkeänä sitä, että työnantajat elää todeksi näitä DAVE-aloitteita ja tavoitteita. Että tämmöiset niin kuin yhdenvertaisuuteen tähtäävät pyrkimykset aidosti näkyy siellä työpaikan arjessa. Zoomerit arvostaa Zoomer-ystävällisiä etuja, ja jos te kysytte, että mitä ne ovat, niin mä annan tämmöisen vastauksen, että sitä pitää kysyä heiltä itseltään. Eli tässäkään asiassa Zoomerit ei kuitenkaan ole kaikki samanlaista massaa, vaan siellä on hyvin paljon yksilöllisiä toiveita. Ja ylipäätään semmoinen niin kuin yksilöllisyyden voimakas korostaminen ja se, että he haluavat tulla nähdyksi yksilöinä, on hyvin leimaavaa tässä ikäryhmässä. Ja sitten Zoomerit paitsi hyötyvät, mutta myöskin arvostavat todella paljon erilaisia mentorointiohjelmia, muodollisia tai vähän epämuodollisempia sellaisia, joissa he pääsevät tekemään töitä yhdessä muiden sukupolvien edustajien kanssa ja myöskin sitten tavallaan kätilöimään sellaista edellisillä tai vanhemmilla sukupolvilla olevaa hiljaista tietoa uudenlaiseksi ajatteluksi ja innovoinniksi ja työn tekemisen tavoiksi. Se, mikä on myöskin tärkeää huomioida, on se, että tämä Z-sukupolvi on se sukupolvi, joka kokee kaikkein eniten stressiä ja kuormitusta ja kärsii myöskin erilaisista mielenterveyden haasteista. Jopa 52% tästä ikäryhmästä kertoo kärsivänsä stressistä ihan päivittäin. Vertailukohtana esimerkiksi boomereiden 33% ja vakavia jaksamisongelmia ja tästä johtuvia sairaspoissaoloja on äärimmäisen monessa työnantajaorganisaatiossa ja tietenkin sitten niin eniten se näkyy semmoisilla toimialoilla, missä on paljon tämmöisiä niin sanottuja entry-level-tehtäviä, kuten asiakaspalveluroolit ja sen tyyppiset. Yksi haaste, mitä Zoomerit kohtaa myöskin paljon työnantajien taholta, on se, että hyvin suuri osa yritysjohtajista ei mielellään palkkaa Zoomereita. Ja miksi näin, niin tämmöisen intelligent.com-surveyn mukaan niin 40% yritysjohtajista pitää näitä Zoomereita niin kuin työelämään täysin valmistautumattomana. Ja jopa 94% tähän kyselyyn vastanneista johtajista sanoi, että he välttelevät Zoomereiden palkkaamista. Ja sitten kun mentiin enemmän niihin syihin, että miksi ihmeessä näin, niin tietysti se työelämän valmistautumattomuus oli yksi iso tekijä. Mutta sitten isona nousi myöskin tämä, että 70% näistä vastanneista kertoo, että he kokevat Zoomereiden työetiikan hyvin ongelmalliseksi. Eli juurikin se, että paljon poissaoloja hyvin matalalla kynnyksellä. Ja sitten vielä oikeastaan kolmas asia, mikä nousi esiin, niin on se, että työnantajat kokee, että tällä Zoomer-sukupolvella tämmöiset kommunikointivalmiudet ei ole yhtä kehittyneet kuin aikaisemmilla tai vähän vanhemmilla sukupolvilla. Mutta nämä on sellaisia asioita, mitkä on syytä nyt huomioida viimeistään tässä vaiheessa, koska tämä on se sukupolvi, johon pitää panostaa juuri nyt, jotta meidän työt tulevat tehdyksi myöskin sitten sen seuraavan 5 vuoden aikana, kun tämä sukupolvi on enemmistönä siellä meidän työpaikoilla. Zoomerit kärsii tällä hetkellä semmoisesta uusvanhasta käsitteestä kuin arpeutuminen. Ja arpeutuminen työmarkkinoilla viittaa sellaisen ilmiön, jossa tämmöinen joko pitkäaikainen työttömyys, työmarkkinoiden heikko tilanne, kuten Suomessa, ja niin edelleen, vaikuttaa siihen, että ihmiset eivät pääse kiinni työmahdollisuuksiin ja semmoiseen urakehitykseen, mitä vaikka meillä Xillä on ollut niin kuin mahdollisuus ehkä tehdä aika varhaisestakin vaiheessa meidän työuria. Ja nämä pitkäaikaiset työttömyysjaksot tai sitten se pitkittynyt mahdollisuus päästä ylipäätään työelämään heikentää työntekijän taitoja, totta kai myöskin laskee motivaatiota ja itseluottamusta ja se tietenkin sitten vaikeuttaa työllistymistä ja erityisesti uudelleen työllistymistä. Ja niin kuin me kaikki tiedetään, mitä pidemmät työttömyysjaksot, niin sitä vaikeampaa on usein perustella itseään takaisin työmarkkinoille. Ja jos ei me nyt reagoida myöskin siihen, että jollain tavalla madalleta sitä Zoomereiden tulemista työmarkkinoille tai palaamista työmarkkinoille, niin me tullaan näkemään jo 5 vuoden kuluttua aika vakaviakin ongelmia, mitä tämä arpeutumiskehitys pahimmillaan heille aiheuttaa.
Tällä hetkellä valtaosa johtajapositioista eri organisaatioissa on sukupolvi X:n hallussa. Ja tähän väliin, zoomereiden ja Xien väliin sijoittuva sukupolvi Y, eli vuosien 80-95 välillä syntyneet, on sitten se sukupolvi, joka on rakentanut työuriaan maailmanlaajuisen finanssikriisin aikaan. Ja toki myös Y on ottanut osumaa jonkin verran tästä finanssikriisistä johtuvista uran aloituksen ja urapolkujen viivästymisen haasteista, tämän taloudellisen epävakauden johdosta, mutta kuitenkin on päässyt huomattavasti paremmin sitten työmaailman kyytiin vähän myöhemmin, eli viivästyneesti, mutta myöhemmin. Ja se, että niin kuin sanoinkin tuossa, en halua olla tuomiopäivän profeettana täällä ja maalata vain ongelmia, mutta ja erityisesti tuohon Zoomer-sukupolveen liittyen, niin uskon ja me uskomme ja kaikki tutkimuksetkin osoittaa, että heillä on erinomaiset valmiudet toimia tulevaisuuden työelämässä, koska he on syntyneet tähän työelämän epävarmuuteen ja jatkuvaan tämmöiseen muutokseen varautumiseen. Se on heille pysyvä todellisuus. Ja muun muassa näistä asioista johtuen, että tämä on myös se ryhmä, joka muita sukupolvia todennäköisemmin on kerännyt tämmöisen ennennäkemättömän määrän monipuolisia ja siirrettäviä taitoja, joita tarvitaan uusissa rooleissa ja myöskin sitten tietysti tämän talouden, lainalaisuuksien ja ehtojen jatkuvassa muutoksessa. Ne työnantajat, jotka pystyvät tarjoamaan jatkuvuutta ja huolenpitoa, vetoavat setoihin eniten. Sen lisäksi, niin kuin sanoin jo, niin setat arvostaa vahvaa arvojohtajuutta, vahvaa yksilöllisyyden huomioimista sekä inklusiivisuuden elämistä todeksi. Ja he haluavat tehdä töitä monimuotoisissa työyhteisössä. Y-sukupolvesta jo äsken tuossa vähän mainitsinkin, eli he on myöskin kärsineet vähän viivästyneestä pääsystä työurille, rakentamaan ihan aitoja työuria, mutta toinen asia, mistä Yt tällä hetkellä kärsii, on tämmöinen puun ja kuoren välissä oleminen. Tällä hetkellä Y-sukupolven edustajat on pääsääntöisesti niitä, jotka toimii tämmöisissä keskijohdon, välijohdon tehtävissä. Ja tietenkin, niin kuin kaikki varmasti tiedämme, jotka olette joskus välijohdon tehtävissä toimineet, niin se on yksi vaikeimpia ja yksi toisaalta tärkeimpiä rooleja missä tahansa organisaatiossa. Eli se on se kerros, joka saa johdon asettaman strategian tapahtumaan tai ei. Eli heihin kohdistuu todella paljon odotusta sieltä työnantajan puolelta, mutta myöskin sitten tietenkin heille raportoivien ihmisten toimesta. Eli he ovat puun ja kuoren välissä työpaikoille, mutta ihan sitten oikeastaan tästä samasta ikäryhmään liittyvästä syystä johtuen, he on usein myös puun ja kuoren välissä siellä privaattielämän puolella, eli heillä yleensä on sitten tietysti jälkikasvua huolehdittavanaan, kaikki ne siihen liittyvien haasteiden, mutta myöskin sitten ikääntyvät vanhemmat ja näiden asioiden ratkominen. Välijohdossa koetaan äärimmäisen paljon myöskin stressiä, 53% keskijohdosta kertoo kokevansa paineita ihan joka ikinen työpäivä. Ja keskijohdon organisaatiota ei aina noissa työnantajayhtiöissä välttämättä tunnusteta tai korosteta ja varsinkaan tueta riittävästi. Mutta tähän trendiin liittyvä toimintakehotus työnantajille on se, että tähän ryhmään kuuluvien henkilöiden, olivat he sitten näitä Yitä, eli milleniaaleja tai ei, niin heidän työssä jaksamistaan, viihtymistään ja myöskin sitä merkityksellisyyden tunnettaan pitää vahvistaa paljon enemmän kuin sitä tällä hetkellä noin niin kuin yleisesti ottaen tehdään. Seuraava trendi tämän ensimmäisen megatrendin alla liittyy sukupuoliin ja sukupuolten välisen kuilun tarkasteluun. Tämä on meillä ollut joka ikinen vuosi tässä trenditutkimuksessa yhtenä kiinnostuksen kohteena ja ehkä semmoinen lohdullinen asia, mikä nyt tänä vuonna tuli voimakkaasti ilmi, on se, että naiset ovat palanneet työmarkkinoille tämän COVID-pandemian aikana tapahtuneen joukkopaon jälkeen, mutta vaikka tällä hetkellä naisia on työmarkkinoilla ihan yhtä paljon kuin miehiäkin, niin vain kolmannes esihenkilö- ja johtotehtävistä on naisten halluissa. Samoin kasvutoimialojen eli teknologiatoimialojen niin osalta niin naisten osuus toimialalla tai sen liepeillä on vain kolmannes. Naisten ja miesten välinen palkkaero on 20%, globaalisti Suomessa se on 16%, eli naisen euro on 84 senttiä myös Suomessa. Ja tätä
palkkaeroa edes Suomessa ei voida selittää pelkästään sukupuolittuneilla ammattirakenteilla ja sillä, että naiset miehiä enemmän tai useammin työskentelee tämmöisillä matalapalkka-aloilla. Meillä on myös ihan hälyttäviä niin kuin toimialakohtaisia eroja naisten ja miesten palkkauksessa. Esimerkiksi rahoitus- ja vakuutusala, hyvä esimerkki tästä. Siellä on 13,8% palkkaerot keskimäärin samoissa tehtävissä samalla kokemuksella toimivilla miehillä ja naisilla. Ylimmässä johdossa, johtotehtävissä, keskijohdon tehtävissä erot on 13,9%. Asiantuntijatehtävissä ylipäätään toimialalta toiselle yleensä lähtöpalkat on hyvin samankaltaisia, mutta siinä vaiheessa, kun työkokemus ja kilometrit kasvaa, niin 20-29 vuoden jälkeen niin naiset saa 15,7% vähemmän palkkaa kuin miesvertaisensa. Eli tämä on ehdottomasti sellainen asia, mihin kannattaa kyllä kiinnittää huomiota, ja tietenkin sitten palkkayhdenvertaisuus tulee tässä myöskin voimakkaasti ohjaamaan tätä kehitystä vähän suotuisampaan suuntaan. Toinen asia, mikä nousi oikeastaan tämän trendin alla tänä vuonna esiin, on Harvard Business Reviewn artikkeli, johon itse asiassa on myöskin linkki tässä tämän slaidin alareunassa. Siellä oli tutkittu tätä nais- ja miesjohtajien niin kuin tavallaan representaatiota tällä hetkellä työmarkkinassa, ja se mikä oli hälyttävää oli se, että nyt on tullut todella isosti tämmöinen, tai tällä hetkellä niin kuin ajassa trendaa isosti tämmöinen yli-itsevarmojen ja narsististen suluissa miesjohtajien johtajuus. Tämän raportin mukaan nämä tämän tyyppiset henkilöt kuvittelevat ihan aidosti olevansa keskimäärin naisia älykkäämpiä ja siitä syystä parempia johtajia, mutta toisaalta kaikki tutkimukset osoittaa, että tämmöinen katteeton itseluottamus, ehkä jopa ylimielisyys ja yli-itsevarmuus korreloi negatiivisesti todellisiin johtajuustaitoihin ja erityisesti ihmisjohtamistaitoihin, mutta myös liiketoiminnan johtamistaitoihin. Samassa tai tässä julkaisussa eriteltiin myöskin sitä, että minkälaiset johtajat yleensä on niitä, jotka parhaiten tietysti niin kuin menestyy, mutta myöskin joihin eniten luotetaan, niin siellä kyllä niin kuin piirtyy ihan selkeästi se, että parhaat johtajat on tämmöisiä nöyriä, mutta eivät nöyristeleviä. Heillä on hyvät tunneälytaidot, he viestivät tehokkaammin ja muita ihmisiä voimaannuttavammin, he mentoroivat johdettaviaan ja ratkaisee ongelmia joustavammin ja luovemmin sekä tämmöisellä hyvin vahvalla valmentavalla otteella. Mistä tämä kaikki kehitys nyt tietenkin johtuu, niin se, että tällä hetkellä ylipäätään konservatiiviset arvot maailmalla jyllää aika lujaa, erityisesti nuorten miesten keskuudessa. Samaan aikaan kun nuoret miehet konservatisoituvat, niin nuoret naiset liberalisoituvat. Sukupuolten välinen polarisaatio näkyy arvoissa, se näkyy yritysten johtamiskäytännöissä, se näkyy valitettavasti myöskin urakehityksessä. Ja sitten tietysti se, että vaikka naisilla on monia esteitä esimerkiksi johtotehtäviin pääsyssä, niin itse asiassa suurempi ongelma on se, että epäpäteville miehille ei ole riittävästi urakehityksen esteitä. Ja tämä johtaa semmoiseen järjestelmään, joka palkitsee miehiä heidän epäpätevyydestään ja rankaisee naisia heidän pätevyydestään, mikä on tietenkin sitten haitallista kaikille. Jotta tästä puheenvuorosta ei tulisi nyt pelkästään niin kuin miessukupuolta arvostelevaa ja toivon, että kaikki osaa nyt lukea tämän asian niin kuin oikein, niin tässä kuilussa tunnistetaan tällä hetkellä myös paljon miehiä koskevia haasteita, eli haasteita, joissa miehet ovat kärsijän asemassa. Ja erityisesti Yhdysvalloissa, mutta myös monissa muissa kehittyneissä talouksissa, niin tällä hetkellä iso ja kasvava ongelma on myöskin se, että 25-54-vuotiaat miehet syrjäytyvät työmarkkinoista. Siellä on paljon erilaisia syitä taustalla miksi näin, mutta esimerkiksi Jenkeissä tällä hetkellä noin 10% työvoimasta tästä ikäluokasta on syystä tai toisesta syrjäytynyt työmarkkinoille, ja tämä on tietenkin myöskin äärimmäisen huolestuttava ja ei-toivottu kehityssuunta. Tähän sukupuolten välisen kuilun tai kuilujen tarkastelemiseen liittyen niin haluan aina nostaa myös esille sen, että pahoittelut, että tämä tutkimus tai tämä asia esitellään näin binäärisesti kahden sukupuolen kautta. Tämä ei missään nimessä ole meidän yhtiömme linjaus tai tapa ajatella asiaa, vaan syy siihen, miksi muiden sukupuolten kohdalla tämän tyyppistä
dataa tai tietoa ei tässä nyt esitellä, liittyy siihen, että muihin sukupuoliin liittyvää tutkimusta on vielä valitettavan vähän olemassa, mutta toivon kovasti, että tulevien vuosien trendikatsauksissa sit pystytään tätäkin asiaa niin kuin tarkastelemaan vähän paremmin kuin tämmöisen binäärisen jaottelun kautta. Trendi 4. DABEista pidetään kiinni, niin kuin tuossa johdannossa jo sanoin, niin vaikka otsikot kertoo tällä hetkellä äärimmäisen huolestuttavia uutisia maailman suurten brändien DABE-ohjelmien alasajosta, ja jollei nyt ihan alasajosta, niin ainakin voimakkaasta supistuksesta, niin todellisuus valtaosassa yrityksiä on toinen. Reaktiot ja vastarinta erityisesti HR-päättäjien joukosta toimesta on olleet tosi voimakkaita, eli lämmin tervehdys ja kiitos kaikille linjoilla oleville HR-ihmisille. Teidän vastavoimianne äänenkäyttöä tarvitaan, jotta saadaan tämä tämmöinen ei-toivottu kehitys oikeasti pysähtymään. Ja tällä hetkellä niin kuin näyttää kuitenkin siitä, että jopa 61% maailman isoista globaaleista työnantajista pitää DABE-tavoitteita edelleen yhtenä heidän strategiansa kulmakivistä. Tietenkin samassa yhteydessä voidaan kääntää, että no mitäs ne 39% sitten tekee, jos he ei näitä pidä arvossaan. Eli työmaata varmasti vielä on. DABE on edelleen merkityksellinen ja laajasti tunnistettu asia, joka herättää tietenkin intohimoa ja keskustelua, ja näin sen pitää ollakin. Mutta vaikka DABE ei välttämättä olisi kaikille niin kuin ihan näin ihmisarvosyistä merkityksellinen asia, niin toivon ainakin, että yrityspäättäjät herää siihen, että DABE on myös yksi merkittävimmistä yritysten kilpailukykyä parantavista asioista. McKinsey nosti vuonna 2024 omassa tutkimuksessaan tämmöisen havaintoharhan esille, ja havaintoharha heidän tutkimuksessaan tulee siitä, että he olivat haastatelleet ison ryhmän yrityspäättäjiä, johtajia sekä työntekijöitä. Ja yhtenä kysymyksenä oli, että eletäänkö teidän yhtiössänne todeksi inklusiivisuutta? Ja näiden yhtiöiden johtoportaasta 68% vastasi aivan kiistattomasti, että kyllä eletään ja meillä on vahvasti tämä DABE meidän agendassa. Samojen yhtiöiden työntekijöistä 36% koki samoin, eli aika iso tämmöinen havaintoharha. Jostain syystä johto näki asian ihan toisin kuin ne ihmiset, joiden sit pitäisi oikeasti myöskin kokea, että näin tämä todellakin meillä on. Monimuotoisten työpaikkojen tarve ei ole kadonnut mihinkään, ja meidän kaikkien tulee jatkaa tämän arvokkaan työn tukemista ja kehittämistä, jotta me voidaan luoda entistä inklusiivisempia ja tasa-arvoisempia työpaikkoja. Tässä samassa McKinseyn tutkimuksessa nousi myös esille se, että ihan aidosti nämä yritykset, joilla tämä DABE on voimakkaasti esillä ja mukana siinä päivittäistekemisessä, niin siellä keskimäärin tehdään myöskin parempaa tulosta liiketoiminnassa. Megatrendi 2 liittyy sitten uudenlaisiin työskentelyn tapoihin, eli puhutaan tuottavuudesta, tuottavuuden tavoittelusta ja siitä, että mitä se tuottavuus oikeastaan on, luovasta ja innovatiivisesta työtilojen käytöstä, etulinjasta parasvaloissa ja sitten oikean osaamisen löytämiseen oikeaan paikkaan ja oikeaan aikaan. Yksi mun lempiharhoista, mulla on paljon harhoja tässä esityksessä, mutta yksi mun lempiharhoista on itse asiassa vuodelta 2024 Microsoftin tekemä tutkimus, jossa he olivat mitanneet ja tutkineet tuottavuutta ja sitä, että miten eri yhtiöissä tämä tuottavuus koetaan. Ja Microsoftin tutkimuksessa oli käyty kyselemässä sitten työpaikoilla työnantajilta sekä työntekijöiltä, että teetkö sinä tuottavaa työtä, onko sinun tekemisessä, käytätkö työpäiväsi tuottaviin asioihin. 87% työntekijöistä vastasi, että kyllä, minun työni on tuottavaa. Ja 12% samojen yhtiöiden johtajista koki samoin. Eli 87% työntekijöistä oli sitä mieltä, että teen erinomaisen hyvin tuottavia asioita, ja 12% johtajista oli sitä mieltä, että heidän organisaatiossaan työntekijät tekee tuottavia asioita. No mistä tämä sitten johtuu? No tämä johtuu pitkälti siitä, että ensinnäkin työntekijöiden kokemus melkein joka ikisessä organisaatiossa on se, että me tehdään ihan älyttömästi. Meillä on koko ajan kiire ja meidän päivä täyttyy semmoisesta niin kuin touhuamisesta. Mutta sitten kun lähdetään miettimään sitä, että miten nämä asettuu suhteessa sinun työnkuvasi ja teidän organisaation perustehtävään ja tavoitteisiin, niin sitten ollaankin siinä selityksessä, että miksi se työ ei ole välttämättä niin tuottavaa kuin mitä yksilö kokee. Eli me ollaan nyt sellaisessa tilanteessa, jossa tämmöinen
touhuaminen ja tuloksellisuus ei kohtaa. Ja tätä pitkälti selitetään niin kuin tällä hetkellä sitä kautta, että meidän työn mittarit eli tavoitteet on auttamattoman vanhentuneet. Me mitataan vääränlaisia asioita ja vääränlaisten asioiden mittaaminen johtaa tähän tämmöiseen tuottamattomaan touhuamiseen. Microsoftin tutkimuksen mukaan esimerkiksi organisaatioiden sisäisten palavereiden määrä on kasvanut 153% siitä, mitä ne oli ennen COVID-pandemiaa. Eli tästä on tullut tämmöinen uusi baseline sillä, että meillä on kalenterit jatkuvasti täynnä sisäisiä palavereita, saa meidät kokemaan, että me tehdään tosi paljon töitä ja meidän tekeminen on tuottavaa, ja se on itse asiassa just päinvastoin. 46% ihmisistä on koko ajan ja kroonisesti tilanteessa, missä kalenteri on tuplabuukattu, palavereita on samaan aikaan, me multitaskataan, 42% ihmisistä tekee samaan aikaan useita eri asioita, mikä johtaa vääjäämättä siihen, että meidän keskittyminen on täysin hajallaan. Eli mitä enemmän me touhutaan, mitä enemmän me ollaan teknologisesti niin kuin kehittyneitä, niin sitä enemmän meidän tuottavuus ottaa osumaa siitä, että me ei keskitytä ja meidän mittarit ei tue tuottavuutta. Eli tavoitteiden asettamisella, hyvällä perustellulla tavoitteiden asettamisella on erittäin nopea, suotuisa vaikutus tuottavuuteen ja tuottavuudella ja sillä, että ihminen kokee, että hänellä on oikeasti mittarit paikalla ja hän aidosti tekee tuottavaa työtä. Sillä on myöskin suora yhteys ihmisten onnellisuuden käsitykseen. Tässä samassa tutkimuksessa nimittäin havaittiin, että ne ihmiset, joiden toimenkuvan tavoitteet oli selkeästi määritelty, he tiesivät, mitä heiltä odotetaan, oli 7 kertaa onnellisempia kuin ne, joilla näin ei olleet. Sen lisäksi he olivat myöskin niin kuin erittäin paljon sitoutuneempia työnantajinsa ja vähemmän lähtökuopissa kuin ne ihmiset, jotka uupuivat siitä touhuamisesta ilman työn selkeitä tavoitteita. Eli tämän pyytäisin nyt ehkä ottamaan sellaisena niin kuin yhtenä poimintana tämän vuoden trendikatsauksesta, eli kannattaa katsoa vähän työn tuottavuutta kriittisesti ja miettiä sitä totta kai omalla kohdallaan, mutta myöskin teidän omien organisaatioiden kohdalla. Näin. No sitten toinen asia liittyy oikeastaan työn järjestämiseen ja työtiloihin. Tämähän on tämän hetken tämmöinen hot topic monilla työpaikoilla. Eli miten ihmeessä me hallitaan tätä etätyön ja läsnätyön jatkuvaa niin kuin, kilvoittelua ja millä tavalla me pystytään varmistamaan se, että työntekijät kokee riittävästi joustavuutta ja mahdollisuuksia vaikuttaa siihen, että missä työtä kulloinkin tehdään niissä tehtävissä, missä etätyö nyt ylipäätään on mahdollista, kaikissahan se ei ole. Ja toisaalta, miten me johdetaan tuottavuutta silloin, kun ihmiset ei ole siinä samassa maisemassa meidän kanssamme fyysisesti. Toimistojen läsnäololuvut laski globaalisti pandemian seurauksena 90% vuonna 2020, niin kuin kaikki hyvin tiedämme, ja siitä ei ole koskaan palauduttu, eli ne on vakiintunut 30% alemmalle tasolle kuin vuonna 2019, ja ennusteet vuodelle 2030 näyttää siltä, että edelleen tämä niin kuin toimistojen läsnäololukukehitys tulee jatkumaan vajaana suhteessa siihen aikaisempaan normaaliin. Ja työnantajat hakee tällä hetkellä voimakkaasti tasapainoa etä- ja lähityöskentelyn välillä, ja erityisesti jälleen muistutan niistä sukupolvista, erityisesti zoomereista, niin 70% heistä pitää ihan äärimmäisen kriittisenä sitä, että on riittävä määrä vuorovaikutusta kollegoiden ja esihenkilön kanssa. Samaan aikaan tämä sukupolvi on se, joka haluaa ajatella työntekoa kaikkein lokaatio riippumattomammin kaikista muista tai kaikkiin sukupolviin verrattuna. Ja ehkä tässä kohtaa niin kun usein unohtuu niin kun se asia, että vuorovaikutus ja samassa tilassa oleminen fyysisesti on oikeastaan 2 eri asiaa. Toki vuorovaikutus samassa tilassa ollen on usein paljon rikkaampaa kaikille osapuolille, mutta tässäkin kohtaa on niin kun ehkä hyvä hakea sitä semmoista sweet spottia, että miten me pystytään samaan aikaan vastaamaan tähän niin kun lokaation riippumattomaan tekemiseen ja sitten toisaalta tähän vuorovaikutukseen, joka on myös se paras mahdollinen niin kun matalan kynnyksen tapa kehittää zoomereiden työelämätaitoja. Etä- ja läsnätyöhön liittyy myöskin tosi paljon tällä hetkellä epäreiluuden kokemusta niiden työntekijöiden tahoilta, joiden työnantajat sanelevat aika tiukkojakin
etätyöpolitiikkoja tai jopa etätyökieltoja, niin kuin aika monessa organisaatiossa tällä hetkellä tehdään. Mutta sitten myöskin tämmöiseen, tämä liittyy myöskin paljon niin kuin toimialakohtaisiin vaihteluihin, eli siihen, että tosi monella toimialalla on myöskin työntekijäpakoa tällä hetkellä siitä syystä, että työnkuvat ei esimerkiksi jostain hyvin tiukkaan reguloidusta toimintaympäristöstä, kuten vaikka pankki- ja vakuutusala johtuen, tai se työ on niin kuin pakostikin sidottu aikaan ja paikkaan. Eli etätyöhön, läsnätyöhön sekä työtilojen käyttöön luovasti liittyy paljon epäreiluuden kokemusta, mielensä pahoittamista ja ehdottomasti niin kuin kysymyksiä, joihin kellään ei tällä hetkellä tunnu olevan oikein selkeää vastausta. Trendi 7, etulinja parrasvaloissa, on ihan uusi trendi ja se nousee oikeastaan nyt pitkälti nimenomaan siitä, että ensinnäkin pitää varmaan määritellä etulinjan käsite tässä, eli etulinjan työntekijällä tarkoitetaan tämmöisissä operatiivisissa tehtävissä, niin kuin paikkaan sidottuun operatiiviseen tekemiseen tai tekemisessä työskentelevää henkilöä, eli erilaista kenttähenkilöstöä, tuotannon rooleja, palveluammatteja, asiakaspalvelua ja niin edelleen. Yleensä tehtäviä, joissa on paljon vaihtuvuutta ja ehkä vähäisempi sitoutumisen aste, aika usein myöskin tämmöisiä entry-level ensimmäisiä tai toisia työpaikkoja ja myöskin siis tehtäviä, missä on paljon vaihtuvuutta. Tällä hetkellä joka kolmas tämmöiseen etulinjatyöntekijä kuntaan kuuluva henkilö suunnittelee työpaikan vaihtamista 6 kuukauden aikana siitä syystä, että he kokevat, että etulinjan työtä ei arvosteta, urakehitysmahdollisuudet on heikkoja ja sitten myöskin just se, että se on niin kauhean lokaatioriippuvaista tekemistä. Tämä tulee myöskin olemaan se, mihin tämä seuraavan aallon valtaisa osaajapula tulee iskemään erityisen voimakkaasti. Ja tässä osaajapulassa ja siinä, että saadaan tehtävät edelleen paikattua ja myöskin etulinjan työntekijät parhaamme mukaan sitouduttua, ne yritykset, joissa johto aidosti ymmärtää etulinjan työntekijöiden päivittäisarkea ja siihen liittyviä haasteita tulee voittamaan. Etulinjan tehtävissä koetaan myös tällä hetkellä paljon kuormitusta, koska tietenkin yritysten resurssointihanat on hyvin tiukkoja, eli hyvin usein esimerkiksi asiakaspalvelurooleissa toimivat henkilöt kokee voimakasta kuormitusta, koska tekijöitä ei ole tarpeeksi. Sairauspoissaoloja on paljon ja siellä sitten paikalla ja töissä olevat ihmiset tekee usein myöskin kollegoiden työtehtäviä. Eli etulinjan työntekijöiden tukeminen on äärimmäisen tärkeää ja siihen kannattaa panostaa niissä puitteissa, missä tällä hetkellä yhtiöt ylipäätään pystyy sitten panostamaan. On ollut viime aikoina paljon keskustelua myös siitä, että miten ihmiset toimivat, kun he ovat yhteydessä henkilöstöön. Ja aika usein tuntuu myöskin, että yksi asia, mikä heitä varmasti myöskin kuormittaa, on niin kuin kuluttaja-asiakkaiden ja toki myös yritysasiakkaiden käyttäytyminen, joka ei välttämättä aina sitten ole myöskään sellainen asia, mikä ainakaan tuo siihen etulinjan työntekijöiden arkeen niin kuin yhtään enempää semmoisia jaksamisen elementtejä päinvastoin. Trendi 8. Oikea osaaminen oikeassa paikassa oikeaan aikaan, eli työn epätyypillistyminen toisin sanoen. Yli 60% maailman työvoimasta tällä hetkellä jo ansaitsee vähintään osan elannostaan tai jopa kaiken tämmöisen epätyypillisen, epävirallisen työn kautta. Eli keikkatalous kasvaa, edustaa tällä hetkellä jopa 12% maailman työvoimaa. Tämä on tietenkin yksi semmoinen kehityksen suunta, mikä liittyy pitkälti siihen, että työnantajat haluaa ostaa joustavuutta, ei halua sitoutua, koska niin kuin me kaikki tiedetään, niin henkilöstökuluista on hyvin hankala päästä eroon nopealla syklillä, mikäli jotain yllättävää tapahtuu. Eli tämä on yksi tapa työnantajille taklata tämmöisiä niin kuin riskejä. Mutta sitten toinen asia on myöskin se, että työn tekemisen mallit muuttuvat. Eli yhä useammassa organisaatiossa työ ei enää olekaan sellaista pitkää jatkuvaa lineaarista tekemistä, vaan enemmän tämmöistä työ niin kuin projektiluontoistuu. Ja tietenkin sitten projektiluontoistuva työ tarkoittaa sitä, että on pakko olla nopeita ja joustavia tapoja tavata osaamiseltaan parhaita mahdollisia tiimejä
juuri tiettyihin tehtäviin ja tiettyihin projektiin silloin, kun heitä tarvitaan. Eli aika semmoinen tyypillinen IT-maailmasta tuleva toimintamalli. Tämä on kuitenkin nyt levinnyt vahvasti myöskin IT:n ulkopuolelle, ja tietenkin tämä on erittäin hyvä lähestymistapa. Se auttaa organisaatioita reagoimaan nopeasti muuttuviin tarpeisiin, parantamaan kilpailukykyään, ja toisaalta sitten se antaa myöskin niin kuin tämän tyyppisille osaajille enemmän mahdollisuuksia luoda sellaisia urapolkuja, missä he pääsevät myös sitten kasvattamaan, kehittämään sitä osaamiskompetenssiaan ja tekemään mahdollisimman monenlaisia projekteja, saamaan valtavasti kokemusta eri toimialoilta, erityyppisistä tiimeistä. Eli kasvava trendi oikeastaan on se, että organisaatioissa pikkuhiljaa siirrytään enemmän ja enemmän kohti tämmöistä myöskin niin kuin tehtäväkohtaista tai tehtäväpohjaista henkilöstösuunnittelua, jossa sitten enenevässä määrin hyödynnetään tämmöisiä tilapäisiä työntekijöitä, konsultteja, asiantuntijoita ja saadaan sillä sitten asioita tehtyä. Kolmas megatrendi liittyy digitaaliseen transformaatioon, eli ennen kaikkea nyt tietysti tekoälyn muutokseen, eli siihen innostukseen, eli from wow, siitä innostuksesta konkretiaan, eli to how. Sitten tietenkin, nyt puhutaan tästä urakestävyydestä, tulevaisuuden kyberturvaamisesta, ja sitten me tuodaan tuommoinen käsite kuin institutionalisoitu innovaatio. Tekoäly. Tällä hetkellä sen hyödyntäminen alkaa olla tosi vahvasti arkea jo hyvinkin monissa organisaatioissa. Ja samaan aikaan, kun tekoälyä valjastetaan palvelemaan tämmöistä inhimillistä kyvykkyyttä, tekemään rengin töitä inhimillisen ihmisen työpäivässä, niin organisaatiot kohtaa ihan valtavasti haasteita liittyen tietenkin sitten tekoälyn tuomiin teknologia-investointikustannuksiin, yksityisyyteen, tietoturvaan, sääntelyyn ja sitten ihan tekoälyosaamiseen. Näitä kysymyksiä on kuitenkin lähdetty ratkomaan ihan siis todella määrätietoisesti, etenkin suomalaisten työnantajien osalta. Kaikkialla tunnistetaan tämän tekoälyn tuoma selkeä tuottavuusetu, mutta ehkä niin kuin se trendi, mikä tässä nyt on, niin on se, että nyt tämä etu pitää oikeasti lunastaa sillä, että me myös panostetaan ihmisten osaamiseen ja sen oikeanlaiseen valjastamiseen. Tämän tekoälyn niin oikeastaan kaiken teknologian hyödyntämiseen optimaalisella tavalla pätee semmoinen hyvin yksinkertainen laskukaava kuin 1:9. 1 euro teknologiaan, 9 euroa ihmiseen ja siihen, että ihminen osaa sitä tekoälyä myöskin oikealla tavalla sitten hyödyntää. Urakestävyys liittyy siihen, mitä tuossa johdannossakin sanoin, eli toimenkuvat menee uusiksi, hyvin paljon tulee uudenlaisia niin kuin elementtejä, mitkä muovaa toimenkuvia, ja tietenkin sitten myöskin tämä liittyy vahvasti tähän hyvin pian käsillä olevaan osaajapulaan, joka on ratkaistavissa, mikäli sekä yksilöt että työnantajat alkaa viimeistään nyt panostaa ihmisten urakestävyyteen. Työmarkkinoilla tapahtuu isoja muutoksia, 69 miljoonaa työpaikkaa syntyy ja 83 miljoonaa työpaikkaa katoaa. Ja kun katsotaan niin kuin toimenkuvien murrosta ja muutosta, niin noin 50% kaikkien toimenkuvien vaatimista perustaidoista, ydintaidoista on jo mennyt uusiksi, tai ne tulee menemään uusiksi noin 50% vuosien 2016–2030 välillä. Ja tämä kehitys tulee tässä nyt jatkumaan kiihtyvällä tahdilla. Eli osaamisvajeen kasvaessa toimenkuvien päivittäminen, urasuunnittelu, ammatillinen kehittyminen nousee entistä keskeisempään rooliin. Miten siihen päästään? Siihen päästään ainoastaan sillä, että me panostetaan urakestävyyteen entistä enemmän. Urakestävyys tarkoittaa tämmöistä jatkuvaa taitojen, ajattelutapojen, tietojen päivittämistä, jotta se työntekijä voi pysyä sitoutuneena ja tuottavana. Ja oikeastaan ne 5 elementtiä, joiden varaan urakestävyys rakentuu, on siis kovat taidot, eli se substanssi, pehmeät taidot, eli työelämätaidot, soft skillit, teknologiset taidot, organisaatiokohtainen tieto, joka on tietenkin jokaisessa yhtiössä tai organisaatiossa omanlaista, ja sitten tämmöinen agiliteetti, muutosketteryys. Ja urakestävyys, urasuunnitelma liittyy kiinteästi toisiinsa siten, että urasuunnitelma auttaa sitä yksilöä kehittämään ja päivittämään taitoaan, eli varmistamaan sitä urakestävyyttä.
Sitten mennään vielä muutama trendi nopeasti läpi, eli trendi 11 ihan lyhyesti, tulevaisuuden kyberturvaaminen. Maailmassa tapahtuu tällä hetkellä enenevä määrä erilaisia mullistuksia, sekä luonnonmullistuksia että ihmisten aiheuttamia asioita, jotka aiheuttaa teknologiakatkoksia. Teknologiakatkosten lisääntyessä ja kustannusten kasvaessa oikein osaamisen löytäminen on muuttunut monilla aloilla jopa painajaismaiseksi. Yhtenä esimerkkinä tästä on kyberturvallisuuden osaajapula, joka räjähti globaalisti 4 miljoonan kyberturvallisuuden osaajan tavallaan vajeeseen työmarkkinasta. Ja eilen huvikseni tarkistin, että mikähän tuo luku on nyt, koska tämä 4 miljoonaa on maaliskuun luku, niin tällä hetkellä päivitetty luku on se, että maailmasta puuttuu 4,7 miljoonaa tietoturvaosaajaa. Eli tämä niin kuin osaajapula tai osaajavajeen niin kuin kehitys on kyllä niin kuin todella hälyttävän nopeaa, ja tietenkin niin kuin me kaikki tiedetään, niin tämä vaikuttaa negatiivisesti ihan kaikkiin toimialoihin, ja tietenkin sitten niin ehkä isoimmat kärsijät siellä tällä hetkellä terveydenhuolto, rahoitus, teknologia ja puolustusteollisuus, joka varmaan osittain selittää nyt esimerkiksi tämän vuoden kiihtynyttä kasvua paljonkin. Institutionalisoitu innovaatio on tämmöinen uudenlainen toimintamalli, joka on noussut alatrendiksi tämän vuoden trendikatsauksessa, ja se tarkoittaa sitä, että yritysten pitää yhä enemmän ottaa tämmöisiä yrittäjämäisiä strategioita ja tuoda tämmöisiä niin kuin järjestelmällisiä, säännönmukaisia innovaatiokehtoja osaksi heidän organisaationsa vakiintunutta toimintaa. Noin puolet yritysjohtajista ymmärtää sen, että heidän täytyy uudistaa liiketoimintasuunnitelmia sekä sen toteuttamisen tapoja voidakseen olla olemassa enää 10 vuoden päästä. Ja tämmöinen institutionalisoitu innovaatio tuodaan yhdeksi ratkaisuksi tähän asiaan. Ja mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa yksinkertaisimmillaan sitä, että yhtiöissä tai organisaatioissa perustetaan tiimi tai tiimejä, joiden tehtävään vain ja ainoastaan kehittää jotakin mullistavaa, jotakin uutta ja varaamalla siihen aikaa. Eli tähän pitää varata henkilöresurssien lisäksi myöskin aikaa ja kaistaa ja lupaa tälle kehittämiselle ja kokeilulle. Innovaatio vaatii sitoutumista, ja tällä hetkellä innovaation yksi isoin este on sitoutumattomuuden ongelma. 83% johtajista nimittäin uskoo, että heidän henkilöstönsä on sitoutunutta, ja todellisuudessa vain 48% ihmisistä tai työntekijöistä kokee olevansa itse sitoutuneita. Tällä kalvolla on myös yksi ihan hyvä niin kuin työnantajien ja työntekijöiden kokemuksen niin kuin eriparisuutta kuvaava kuva, jossa nämä prosenttiluvut tietysti kertoo hälyttävää niin kuin sanomaa siitä, että miten tämä sitoutuminen niin kuin todellisuudessa asettuu työntekijöiden kokemana siihen, mitä työnantajat uskovat ja kuvittelevat. Ihan nopeasti käy vielä viimeisen megatrendin, eli kiihtyvä globaali muutos ja sen alta sitten muutama poiminta. Ja ehkä tärkeimpänä siellä niin nostaisin tuon vihreän siirtymän ja sen vaikutuksen niin kuin työmarkkinaan. Vihreä liiketoiminta on tulevaisuutta, ei pelkästään niillä toimialoilla, joita vihreä siirtymä niin kuin tässä draivaa, vaan se on ihan yhtä lailla myöskin ykköstekijä tämmöisten perinteistenkin toimialojen uusien työpaikkojen luomisessa, mutta myöskin uusien toimenkuvien niin kuin sisällöllisissä muutoksessa. Keskeisillä aloilla, kuten valmistuksessa, IT:ssä, operatiivisissa toiminnoissa, yli puolet osaamisesta tulee muuttumaan ympäristön kannalta kestävämmiksi. Ja tässä on tietysti valtava mahdollisuus työnantajille, mutta siinä on myöskin iso haaste, nimittäin 91% työnantajista kokee tällä hetkellä, että heille ei ole tarvittavaa osaamista, jotta he pystyvät saavuttamaan sitten tämmöisiä kestävän kehityksen tavoitteita nettonolla-strategioiden mukaisesti. Geopoliittinen epävarmuus tarkoittaa tässä sitä, että disruptio ei valitettavasti nuku. Tämän vuoden Global Risks Report, eli maailman talousfoorumin riskiraportti, ennustaa tosi pessimististä näkymää. Ja tällä hetkellä niin kuin ne merkittävimmät riskit, mitä nähdään, mitkä vaikuttaa myöskin työmarkkinaan, on tietenkin tälle vuodelle aseelliset konfliktit, misinformaation, disinformaation leviäminen, äärimmäiset sääilmiöt, yhteiskunnallinen polarisaatio sekä sitten tietenkin
kybervakoilu ja sodankäynti. Pitkän aikavälin riskeinä tietenkin siellä on ilmastonmuutos, ekosysteemien romahtaminen, bioteknologian hallinnan menettäminen, superikääntyvät yhteiskunnat, luonnonvarojen niukkuus ja saastuminen. Eli maailma on monella tavalla rikki ja me ihmiset ja myöskin työtä tekevät ihmiset ollaan tietenkin entistä enemmän huolissamme ja koetaan kasvavaa turvattomuutta ja epävarmuutta. Ja tämä myös näkyy työpaikoilla. Trendi 15, työnantajien valtapiikki, eli tänä vuonna ollaan havaittu, että tämmöinen työn ja työmarkkinan minäkeskeisyys, ehdokaskeskeisyys, kuluttajistuminen on kääntynytkin täysin toiseen suuntaan. Eli koska työpaikkoja on vähemmän tarjolla kuin tekijöitä, niin tällä hetkellä työnantajat on lähteneet käyttämään tätä omaa valta-asemansa monessa kohtaa ehkä vähän väärinkin, eli työnantajien ja työntekijöiden valtasuhteet on muuttuneet tämä niin kuin kehitys tietenkin houkuttelee käyttämään tätä tilannetta vähän ehkä väärälläkin tavalla hyväksi, mutta tässä kohtaa niin muistutan taas tuossa ihan oven takana olevasta osaajapulasta ja siitä, että aivan niin kuin älyttömyyksin tätä ei kannata tätä valta-asemaa kuitenkaan tässä tilanteessa venyttää, koska se on ihan selvää, että kun tuo osaajapula tuosta kohta taas räjähtää käsiin, niin ne työnantajat, jotka edelleen pitää työntekijää niin kuin keskiössä ja tärkeässä asemassa, niin tulee olemaan voittaja sitten siinä, kun osaajista kilpaillaan. Ja viimeinen trendi onkin sitten tämä meidän osaajakriisi, joka tulee olemaan tämmöinen pysyvä haaste epävarmassa tulevaisuudessa. Me eletään tällä hetkellä osaajapulan varjossa jo nyt monilla toimialoilla. Ja tässä on tämän vuoden tämmöisiä niin kuin, meidän globaalin osaajapula-raportin lukemia, eli tällä hetkellä tämän vuoden raportissa 74% maailman työnantajista kertoi, että heillä jää joitakin tehtäviä täyttämättä tai on vaikea löytää tekijöitä tiettyihin tehtäviin osaajapulasta johtuen. Suomessa prosenttiluku oli 68. Uskon, että se on tullut sieltä nyt jonkun verran alaspäin tämän vuoden aikana ihan tämän talouden suhdanteen johdosta. Mutta joka tapauksessa kaikki ennusteet osoittaa siihen, että huolimatta jatkuvasta taloudellisesta epävarmuudesta osaajapula tulee haastamaan työnantajia ja siihen on myöskin sitten tietenkin hyvä mahdollisimman etupainotteisesti vastata. Pahoittelut, jouduin juoksemaan vähän läpi näitä viimeisiä trendejä tuossa ajankäytöllisistä syistä, mutta tässä oli nyt tämmöisenä lyhyenä tiivistyksenä meidän tämän vuoden 16 trendiä. Ja erittäin mielellään, mikäli te ja organisaationne haluatte näistä kuulla lisää ja mahdollisesti miettiä jopa tämmöistä organisaatiokohtaista läpikäyntiä, niin sekä minä että tiimini olemme enemmän kuin mielellään teitä varten täällä käytettävissä. Tuossa on vielä mun yhteystiedot, eli saa laittaa verkostoitumiskutsua, saa lähestyä ja ilman muuta jatketaan mielellämme keskustelua. Toivon, että olette saaneet tästä jotakin ehkä ajattelemisen aihetta, jotain oivalluttavaa irti ja meillä on ehkä tässä pari minuuttia aikaa kysymyksille, jos sellaisia on tullut. Mä lopetan jakamisen.